otan kellon pois, mä pääsen kovemmin. Katsotaan, tarkistetaan, että se on 100 metriä eikä 1000. Joo, no niin, valmiina. Niin tää on tää huijaus, mistä huijaus pikkasen pyörimään. Mutta ei liian kovaa saa. Siitä lähdetään. 1.13. 1.12. Anna mennä vaan. Tasan 15 sekuntia. On se kova. Ihan hyvä tällaiseksi lämmittelyksi. Toka ja kolmas veto on ollut niin tehokkaita. Vedät tässä huelessakin, että sä vedät se eka veto Vähän vajaaksi. niin, aika lyhyeksi. Sitten toinen veto kans, että mä saan se vauhtiperä mahdollisimman nopeasti. Ja sit kun se alkaa rullaa, niin sit alat tää isompaa liikettä. Katsotaan, onks Roni yhtä hengästynyt tämän jälkeen kuin mäkin. Ja vedä. Lantiosvingin mukaan. Paina. Aktivoi latsit. 20 metriä jäljellä. Älä mennä. 10. Aika. Alle 17 kumminkin. Sehän on ihan hyvä. Mä hengästynyt niin pahasti. Mä vieläkin otan happea. Mitkä mietteet? Kyllä vähän ahdistaa. Mutta yllättävää, että alle 20 sekkaan kuitenkin. Toi oli kova, mutta mä väitän, että sä oot näissä muissa lajeissa sit kovempi. Vittu, arvoiliko epätoivoisen näköistä, kun siinä yhtä 30 ja yhtä 20. Otetaan seuraava sitten. Periaatteessa kun